Morjesta. Tällä kertaa esitellään mun keittiö ja näytetään nopeasti jääkaapin sisältö. Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä on mun keittiö. Tuosta näette lavuaarin, sit siinä on kattiloita, pannua, airfryeri, leivänpahdin, kahvinkeitin. Mä en juo kahvia, mutta jos vieraitakaan, niin silloin. Sitten on mikro. Sitten täällä täytyy pyykinpesuainetta, tuossa on pesukone tossa, koska sitten ei ole paikkaa kylppärissä. Sitten löytyy voileipägrilliä. Siinäpä ne oikeastaan oli ne tärkeimmät. Katsotaan jääkaappi vielä. Täältä löytyy voita, jauhelihaa, margariinia, maitoa, ketsuppia, majoneesia, ruokeramaa, perunoita, ranskalaisia, vanha mutokakku. Siinäpä ne kaikki tärkeimmät. Kerron mielipide mun keittiöstä. Joo. Nähdään ensi videossa. Moi.